Vaseneri miinus 100. Oikein helppo pirun pitkä 2. Ja vasen helppo 100. Eli toistan, vasen helppo 100. Oikee eri 81. Oikee eri. Jatkaa vasen eri. Jatkaa oikee helppo 3. Vasen helppo. Jatkaa oikee helppo 5. Vasen eri miinus 61. Vasen eri miinus, jatkaa oikee eri lopussa yli. Jatkaa vasen helppo, 5. Pikkunyppy. Ja vasen... oikee jotakin. Oikee, täys 7, oikee, eri 5. Ja. Oikee, joo, nyt vasen tulee jotakin. Pari oikein jälkeen vasen. Pitkä 300 suora. 350. Vasen helppo 150. Oikee helppo lopussa kirraa 100. Oikein helppo 120. Vasen helppo 121. Vasen täys miinus 5. Ja oikein täys miinus jarru 5. Ja oikein hidas nopea risteys 70. Oikee helppo 180. Nyppy 150. Ja vasen helppo 200. Oikee eri miinus 150. Oikee täys 200. Ja vasen helppo 200. Ja vasen helppo yli 180. Oikee täys miinus 5. Ja. Oikee täys miinus 100. Ja oikee täys miinus risukasa 250. Ja vasen helppo risukasan taakse 300. Ja vasen helppo 300. Oikee eri 180. Elikkä oikee eri 180 toistan. Joo. Vasen täys miinus 5. Ja nyppy. Ja. Jatkaa vasen täys miinus 280. Ja vasen eri 8. Joo. Ja oikee eri 300. Joo. Pikku nyppy. Jatkaa oikee täys miinus 150.
Ja lyhyt vasen nyppy jatkaa oikee täys 8. Täys miinus 8. Ja vasen helppo, jatkaa oikee helppo. Jatkaa vasen täys miinus 120. Oikee eri 401. Ja vasen täys miinus. Ja vasen helppo 8. Ja oikee eri 100. Nyppy 120. Ja nyppy 220. Ja sitten on sieltä se nyppy, jarru, viita 5 ja jarru, oikein ja risteys, 150. Ja vasen täys, nyppy, 4. Ja nyppy, 130 ja vasen helppo, älä, 5. Nyppy 5. Ja oikein helppo kirraa 3. Ei kun oikein eri kirraa 3 torni. Oikein helppo. Jatkaa vasen helppo 4. Ja oikein helppo älä. Jatkaa vasen helppo 7. Oikein eri. Jatkaa vasen eri miinus 8. Ja nyppy jatkaa vasen eri älä 7. Nyppy oikee täys miinus 8 ja vasen helppo 7. Ja vasen täys 4. Täys miinus 4. Ja nyppy 7 oikee eri älä 200. Oikee eri, jatkaa vasen eri 5. Ja oikee eri, jatkaa vasen helppo lopussa yli heti. Heti oikee älä. Oikee eri älä, 180. Ja vasen helppo 100. Ja oikee täys, jatkaa vasen täys, 140, 200 maali, nyppy 100, vasen eri, 170 ja vasen eri.